ei mielestäni ole kyse paapomisesta. Että ei ne lapset siitä tärvänny, että ne saa niinku kaikenlaista hyvää tai matkustetaan hauskoihin paikkoihin tai rantalomalle tai laskettelukeskukseen, että se ei niinku pilaa, vaan se ongelma on ikään kuin syvemmällä. Ja se on niin kuin siinä, että elämä on sillä tavalla lapsen näkökulmasta aika ennakoimatonta tai että monien vanhempien on jotenkin ylemmäärin hankalaa pitää rajoja. Ja se on tietysti vielä edelleen määriteltävä, mitä sillä rajalla tarkoitetaan. Eli se ei ole aikuisesta lähtevää se rajan asettaminen, vaan se on mä oon tässä kun omat lapset on aikuisia olleet jo kotva aikaa, niin määritellyt sen tämmöisellä pehmomääritelmällä, että se on yritystä estää lasta joutumasta pulaan. Rajan asettaminen on yritys estää lasta joutumasta pulaan. Jos hän haluaa panna syyssateeseen kiiltonahkakengät, niin hänelle sanotaan, että kultaa, että ensi sunnuntaina on Petteri Serkun syntymäpäivät ja olisi kiva panna ne kiiltonahkakengät sinne, että ne menee pilalle. Tai et voi katsoa siitä televisiosta, kun näet pahoja unia ja koko huominen päivä on pilalla, eli me estämme lasta joutumasta pulaan. Meillä on vielä ehkä semmoinen taipumus Suomessa, että me selitetään ja selitetään niin kuin loppumattomiin. Ja sitten jossain kohti, kun on selitetty kerran tai kaksi, on sitten sanottu, että ei, niin ei. Et meillä on yhä enemmän, meillä on jopa tämmöinen muoti, että ei käytetä ei-sanaa lapsille, vaan on kuulemma muodikkaampaa sanoa, että se on vaarallista. Kyse on siis pienestä 2-3-vuotiaasta, niin sille ei sanota ei. Kulta ei käy, et voi, vaan sille sanotaan, että vaarallista. Musta on aika omituinen ajatus, että lapsen maailmasta tulee sitten paikka, joka on täynnä vaaroja. Ja sitten lapsi protestoi, ja sitten on semmoinen yleinen harhaluulo, että se on jotenkin ihan kamalan kauheaa sille lapselle, kun hän sitten protestoi ja joutuu kohtaamaan vanhemman rajaan, asettaman rajaan, kun sisimmässään se lapsi on tyytyväinen siitä, että hänellä on häntä itseään vahvemmat vanhemmat. Ja tämä on, niin kuin olen sanonut, että se on lapsen tarkimmin varjeltu salaisuus, että hän niin kuin protestoi ja möykkää, ja on salaa tyytyväinen, että hyvä, kun pitävät huolen.